No niin, arvoisat töntsyläiset. Tässä meidän Tee se itse -sarjassamme mailan grippiä, eli tätä tällaista, mikä tämä nyt on, päällystettä täällä käden sijassa. Eli kaikissa mailoissa on jonkun sortin grippi. Varsinkin ennen vanhaan yleisin oli tämmönen, joka on pyöritetty tähän paikalleen. Sitten on tällaisia niin kuin nykyään esimerkiksi tämmöisiä yhden kappaleen grippejä, joka on laitettu tähän ikään kuin jonkun sortin kondoomi. Kaiken näköisiä yhdistelmiä, niin kuin tässä mun nykyisessä mailassa on tämän yhden kappaleen gripin ja sitten tämän pyöräytettävän gripin tämmönen yhdistelmä, mikä on aivan surkea, koska tää yhden kappaleen grippi on hirveän hyvä ja kestävä, kun taas tämä yläosa on ihan shaissea. No, nämä gripit kuluu, jossakin vaiheessa tulee tarve vaihtaa niitä. No, miten se sitten tapahtuu, sitä en teille tänään kerro, tai voin kertoa, mutta en näytä. Eli käytännössä vanha grippi revitään irti. Tällaisesta se on hyvin helppoa. Eli avataan täältä tää teippi ja pyöritellään se vanha pois ja heitetään mäjälle. Tämmöisessä se voi olla vaikeampaa. Joutuu jollakin veitseellä ratkomaan tämän auki. Kokonaan uusi grippi myydään tämän näköisessä paketissa. Eli se on tämmönen suhteellisen iso hässäkkä ja se on myös suhteellisen paksu. Ja gripissähän tärkeitä ominaisuuksia on paitsi kestävyys, niin myös pito. Ja varsinkin se, että se pitää myös silloin, kun kädet on hikiset. On se, että gripithän käytännössä kaikista eniten kuluu täältä, mistä pidetään yläkädellä kiinni. Eli niin kuin tossakin näkyy, niin tämä grippi on oikeastaan kulunut ainoastaan tästä kohtaa. Samaten tää on täältä ihan sökönä. Ja tämä mun nykyisen melkein uuden mailan grippion kanssa täältä tää yläosa on aivan romuna. Ja se on tämmönen tennismailoissa käytettävä niin sanottu overgrip. Eli kuten nimikin sanoo, niin se on semmonen grippi, joka tulee mailan oman gripin päälle. Näitä on kaiken näköisiä, mutta se mikä näitä yhdistää on se, että koska on tarkoituskin, että näitä vaihdetaan aika usein, tenniksen pelaajat saattaa vaihtaa joka matsiin uuden, niin nämä on halpoja. Sitten nämä on suhteellisen pieniä, eli ne kattaa nimenomaan vaan tämän osan, joka tästä eniten kuluu. Paksunna sitä grippiä entisestään mitenkään liikaa, koska mehän emme halua, että tästä mailasta tulee aivan järjettömän paksu, niin että sitä ei pysty laittamaan kättänsä sen ympäri. Mutta nämä overgripit on sen verran ohuita, että tää onnistuu oikein nätisti. Ja se mitenkä tää laitetaan tänne paikalleen on kanssa suht simppeli, eli saadaan tän näköinen härveli. Ja siellä on täällä näissä overgripeissä ei oo teippiä, eli niiden alla ei ole liimaa. Ja se on nimenomaan yksi asia, mikä erottaa ne tommosesta tavallisesta gripistä, vaan siinä on teippiä ainoastaan täällä alku- ja sitten loppupäässä. Muuten se tulee vaan tähän päälle ihan pelkästään sillä, kun se kiristetään siihen. Ja tämmönen kestää aivan keveästi sählymailassa 3 kuukautta, vaikka sillä pelattaisiin 15 tuntia viikossa. Eli erittäin hyvä tapa pitää nihkeänä toi osa gripistä, jota eniten tarvitaan. Koska tässä ei ole mitään teippiä täällä, niin tämä yksinkertaisesti tämä pyörittäminen aloitetaan tästä vaan sillä lailla, että pyöräytetään tästä yksi kierros ympäri. On pitää tätä täällä ja pyörittää tätä mailaa, jolloin se menee siihen tälleen kauhean nätisti ja tasaisesti.
Ja sitten täällä lopussa on tämmönen kapeampi kaistale, jonka päässä on teippi. Pieni teipin pala. Se tekee sen, että tämä kaventuu sillä tavalla, että tää tulee täältä tällä tasaisesti tähän tämä loppupätkä näin. Sitten tulee vielä mukana tämmönen teipin pala, jolla se lukitaan tuohon paikalle. Ihan selkeästi näin, että tämä teipin pala kannattaa, no onhan se vielä niin päin, että menee teksti oikein päin. Niin. Sillä sitten koko kauneus lukitaan tänne paikoilleen. Tällä tavalla näin. Ja siinä meillä on nyt sitten kokonaan uusi, aivan nehkeä grippi, joka tuntuu siltä niin kuin tämä maila olisi just haettu kaupasta. Erittäin edullisesti ja helposti. Näin. Kiitoksia.